fast, never finish. Just a vision, gotta keep myself together. Lot of cams on a vision, baby, killing all my summers. So I'm not even a vision, put a whole smile on the head, cracks for a vision, yeah. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontta Laksin, tervetuloa. Uuden videon parita video aiheena on Jontun maaliskuun video 23.31. Mä luulin, että paprika pannut oli jo, mutta... Se oli meidän Hanne, joka meni ulos. Näin on. Raateltu! Joo, mä kuuntelin äsken nimessä Turmia. Turmion kädilöön perut-biisiä. Siinä lauletaan jotain rinta auki. Raadeltu. Mä en muista, miten se säkeistö jatkuikaan. Jotain tollaista meni. Tänään mä pesen vielä toisen pyykin. Laitan tän videon jälkeen sit. Jos tuosta tulee taas valituksi, niin sitten tulee vain pitsiäkään kiinnosta. Mä en saa tehdä sellaisia videoita, mitä mä itse haluan. Ja mä en saa itse päättää, mitä siinä videossa tapahtuu. Kyllä. Ja tämän bokseri tänne muuttamaan. Joo. Mä sain intron tonne vitoseen editoriin, kun tajusin, miten se tehdään. Eli mä voin näyttää samalla tässä videolla. Eli jos teillä on pleikkarivitonen ja kun te haluatte intron, niin teidän pitää tehdä sellaisella sovelluksella kuin Bansoity. Nimisellä sovelluksella löytyy tietokoneesta, Googlesta sellainen Ohniu-sivusto. Siellä on kaiken maailman 2D ja 3D introi. Ja sitten ne lisätte se tähän. Ja sitten menette vaan, kun te olette lisännyt sen tietokoneesta tuonne muistitikkuun ja sitten liitätte sen muistitikkuun tuonne vitoseen ja menette tuohon ja sitten työkalupakki tuon. No, mun pitää varmaan se, että miten introja lisätään tonne. Mutta jotenkin tolleen. Myöhemmin tulee sitten opetusvideo. Että jos ette vielä osaa laittaa itse tehtyjä 3D-introja.
Joo. Meinas mennä ovi kiinni. No. Ei se olisi se ehdossa hoitannut, jos olisi mennyt kiinni. Onneksi avaimet oli täällä. Tuossa se olisi ollut, jos olisi mennyt kiinni. Joo. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä ja... Joo, huomenna on viimeinen työpäivä jälleen. Ja sunnuntaina juhlitaan mun synttäreitä! Jee! Uhuu! Yes! Uhuu! Joo. 23 V. Ajatelkaa. Olen niinkin nuori. Mua on epäilty, että mä olisin joku 30, 33 ja mitä kaikkea, kun mä en oo niin aikaisemmin kertonut. Näin olen mä kertonut, mut näin on, et ei katso mun vanhoja videoita, niin ei tiedä. Sitten kannattais katsoa mun vanhoja videoita, niin tiedä. Ja sitten paremmin, niin ei tarvi kysyä. Eli sunnuntaina olen 23. Jee! Eli muutama vuosi vielä ennen kuin mä olen 30. Että joo, mä saan Hannelta sellaisen synttärilahja kuin Heseateria, johon me ollaan sovittu. Ja mulle ehkä sellainen video, missä mä avaan synttärilahjat ja esittelen samalla sitten, mitä mahtaa tulla. Mua jännittää, tuleeko. Mä olen toivonut kilvelemyä, Erika Wigmanin levy ja Lordin levy olen toivonut. Ja sitten pari peliä ja yksi sellainen juttu, joka saa pyörä, johon saan puhelimeni kiinni. Niin sitten ei tarvi huolehtia, että tippuuko housun taskusta vai ei. Tai sitten takin taskusta. Se on paljon turvallisempi juttu se, mitä mä ehkä saan katsoa nyt sunnuntaina sitten. Oispa jo sunnuntai. Että joo. Mutta mä oon lopettelenyt tää video. Tästä tuli varmaan vähän tällainen tylsä video. Mutta sellaisen mun YouTube-videot on. Etpä joo. Mutta tämä video ei ole nyt tässä. Mä menen suikkuun ja varmaan nähdään. En tiedä vielä nähdäänkö. Mutta varmasti jos nähdään, niin nähdään livessä. Että joo, se on moro. Tilatkaa, please!